see the introduction while I'm strolling towards the... Yeah. Okay. We are running. Okay. See you and see me. Anybody wants to come again? Okay. Ladies. Eli te varmaan luitte jo etukäteen meistä, ketä me ollaan. Eli olen Panja ja sitten mun vieressä on Kati. Ja tosiaan me ollaan molemmat fysiikan tutkimuslaitoksella töissä. Sen lisäksi mä oon itse vielä Lappeenrannanlahden teknillisessä yliopistossa fysiikan professorina. One more thing, sorry for mentioning. Questions we expect in the Q&A on the bottom. Not in the chat window. Ja muistakaa sitten laittaa noita kysymyksiä sinne Q&A-sectioniin eikä chattiin, koska me ei nähdä niitä tuossa chatissa, mutta me nähdään ne hyvin siitä Q&A:stä. Eli jos oliko se niin, että pystyykö oppilaat kirjoittamaan sinne? Joo, sinne pystyy. Okei, no sitten se onkin hyvä, kun mulla on täällä etukäteiskysymyksiä, mutta jos heillä tulee nyt tässä matkan varrella jotain, niin he voi kirjoittaa sinne. Hyvä. No, hyvä homma. Tuossa nyt nähdään tosiaan tämä, että me missattiin nyt tämä iiriskanneri, mutta te näette toisen kerran tuolla alhaalla, miten iiriskanneria käytetään. Eli tosiaan tämä meidän opaskameran kanssa nyt on menossa hissiin tuonne alakertaan, ja se tosiaan noin 100 metriä maan alla tämä meidän eksperimentti. Eli se kestää jonkin aikaa se hissimatka, ja silloin meillä katkee todennäköisesti tuo kuvayhteys jossain vaiheessa sitä hissimatkaa tähän meidän oppaaseen. No niin. Mutta haluatko Kati selittää tässä nyt jotain? No mitäs vaan, tervetuloa minunkin puolestani. Ja nyt me ollaan todella siis täällä ihan CMS-kokeen pääpaikalla, eli me ollaan Panjan kanssa täällä kontrollihuoneessa. Ja eli ollaan tässä jonkun verran, että niin kuin itse CERNin meidän toimistosta, mitähän tästä nyt tulee parikymmentä kilometriä matkaa. Kattokaa, nyt näkyy tuossa hissin toi näyttö, siinä itse asiassa näkyy ne metrit, missä ollaan. Eli tämä on miinus kolmosessa nyt alemmassa kerroksessa. Meidän opas, eli miinus 97 metriä. Ja tosiaan, no okei, siis itse opas, hissi oli vielä siellä miinus 97 metrissä, mutta opas on vielä yläkerrassa. Okei, eli jos Kati aloittaa selittämään tästä kiihdyttimestä. Niin... Joo, me ollaan tässä kuvassa, mitä jaetaan, niin näkyy koko kiihdytin. Siinähän tuossa näkyy itse asiassa aika toteudenmukaisesti, että sehän ei olekaan ihan täysin pyöreä, vaan se on tämmöinen niin kuin pyöristetty kahdeksankulmio. Ja me ollaan täällä CMS-kohdassa, eli tosiaan kauimmaisessa paikassa, itse CERNin toimistoalueelta. Ja me tarvitaan tämmöistä kiihdytintä, näin suurta kiihdytintä sen takia, että me halutaan suuria energioita niille meidän hiukkasille, jolla me voidaan sitten tutkia niitä ilmiöitä, mitä syntyy niiden hiukkasten törmäyksissä, jossa me sitten otetaan dataa. Et tällä hetkellähän meillä on huoltokatko käynnissä, eli tuolla ei varsinaisesti dataa kerätä, ja sen takia meidän tuo opaskin pääsee tuonne alakertaan, eihän sinne muuten varsinaisesti pääsisi, jos meillä olisi ajot käynnissä. Mulla on sitten näköjään kauhean hyvä säkä, että olen mä sitten etävierailulla tai oikealla vierailulla, niin aina on päässyt sinne alas. Hyvä. Se on ihan hyvä. Tosiaan, että meidän opas Lasa on päässyt tuonne alakertaan asti. Hississä vielä, se kestää hiukkasen aikaa. Eli, se kestää noin 2 minuuttia, se matka tuonne alla. Tässä me ollaan, niin kuin tässä LHC näkyy tämmöinen kaavakuva, eli me ollaan tässä vihoviimeisessä isommassa renkaassa, mutta se ei ole niin kuin todellakaan ainoa infrastruktuuri, mitä meillä täällä on. Eli siinä ennen kuin ne hiukkaset pääsee tänne isoon renkaaseen asti, niin ne menee monesta eri askeleista eteenpäin, joita tällä hetkellä näitä kaikkia laitteita tavallaan niin kuin upgradeataan, eli niitä parannellaan sitä varten, että meidän tähän ajoihin tulee enemmän tehoja. No niin, nyt me taidettiin päästä alakerralla. Okay, so now they are out, so let's just prepare picture. And it's also yeah, I think enter the service cavern here.
Eli Lasa menee nyt tänne meidän huoltoluolaan, sitä voisikaan sanoa. Eli täällä on aika paljon kaikkea elektroniikkaa, lukuelektroniikkaa, jännitelähteitä ja vastaavaa, jota käytetään näiden detektorien niin kuin operoimiseksi. Ja tänne myös tulee se data. Näitä on itse asiassa kolmessa kerroksessa tällaisia samanlaisia huoltoluolia. Eli tässä näkyy näitä kaapeleita. Täällä on aivan hillitön määrä kaapeleita meidän koeasemassa. Ja tosiaan täältä näkyy kaikkea optisia kuituja ja datakaapeleita, mitä Lasa näyttää tässä. Tähän tosiaan tulee, niin kuin Panja sanoi, tulee myös siis se data, jota sieltä otetaan, että se on oikeastaan meidän koeaseman aivot on tässä näin, että jos ei täällä tapahtuu se ensimmäinen valinta niistä törmäyksistä. Törmäyksiähän tulee 40 miljoonaa sekunnissa, joten niitä ei kaikkea suuntakaan pystytä kirjoittamaan muistiin, vaan niistä kirjoittaa muistiin vain hyvin pieni määrä, mutta se pieni määrä pitää valita nopeasti ja silloin se tehdään hyvin lähellä sitä koeasemaa, eli juuri täällä ihan sen seinän takana, niin kuin missä Lasa juuri tuolla alakerrassa on. Eli täällä on ihan tietokonefarmi, itse asiassa, joka huolehtii siitä. Täällä on kaikenlaista monitoroinnit, että monitoroidaan, että onko ne jännitteet päällä detektorissa, kaikki mahdolliset kosteustasot ja muut on meillä kanssa tiedossa. Eli mitä tahansa käytännössä tuolla nyt olisi normaalista poikkeavaa, niin sitten meillä on esimerkiksi anturi, joka hälyttää siitä. Ja tässä tosiaan näkyy jännitelähteet niin kuin näiden kaapelit. Eli itse asiassa nämä on tuohon tracking-systeemiin liittyvät kaapelit, eli sen korkean jännitteet. Tosiaan jos ne on poissa, niin silloin sillä detektorilla ei oteta dataa. Nyt Lasa lähtee menemään tänne meidän niin kuin luolan suuntaan, missä se eksperimentti on. Eli tämä huoltoluola on sivussa tästä varsinaisesta luolasta, jossa nämä törmäykset tapahtuu. Ihan turvallisuussyistä, ja tämä on vielä sen niin kuin kehän sisäpuolella, ihan sen takia, että jos meillä pääsisi jostain syystä biimi karkaamaan, mitä tietenkään ei toivota ikinä tapahtuvan, niin silloin se biimi ei osu näihin kaikkeen lukuelektroniikkaan muuhun, mitkä on täällä. Niin kuin. Ja toisaalta se taas ajon aikana itse asiassa tähän huoltoluolaan pääsee kyllä jopa ajon aikana käymään, koska se niin täytyy joskus käydä fiksaamassa esimerkiksi jotain jännitelähteitä just niin kuin jonkin aikana. Nyt lähestytään tosiaan tätä luolaa, mutta tässä on tällainen hauska juliste tässä seinällä, jossa näkyy tämä LHC-kiihdytin itse asiassa. Eli se näyttäisi. Nyt Lasa lähestyy tällaista iiriskanneria, eli tosiaan meillä on täällä tällainen niin kuin ydinvoimalla turvallisuus, standardit, eli tosiaan, jotta tuonne luolaan pääsee, niin täytyy mennä läpi tällaisesta iiris-skannerista, jotta tiedetään, että varmasti se on henkilö, jolla on oikeus mennä sinne. Ja itse asiassa tämä iiris-skanneri toimii myös siinä mielessä tällaisena turvavarusteena, että jos tänne yrittäisi joku silloin, kun biimi on päällä, niin se biimi menee poikki, jos joku menisi tuonne luolaan. Se on ihan tällainen turvallisuusjuttu, koska tällainen LHC-biimi niin höyrystäisi käytännössä ihmisen, jos se pääsisi karkaamaan jostain syystä, eli turvallisuussyistä. Sinne ei voi koskaan päästää ihmisiä sinne luolaan silloin, kun biimi on päällä. Se näkyy se itse iiriskanterin laite. Lasa pääsi läpi tänne. Tosiaan tässä on tällaiset... Yeah, he didn't like me today. He recognized me half an hour ago, but not now. Ah, interesting. You're not allowed there twice. Hän on välillä... Vähän huonolla tuulen näin iiriskannerit, ja ne ei aina päästä itse asiassa läpi, että siitä ei yleensä ainakaan vahingossa pääse läpi. Mutta välillä joutuu menemään useamman kerran yrittämään läpi, jotta pääsisi siitä läpi. Eli tässä nyt Lasa tulee tänne meidän eksperimentin luolaan. Eli tässä hän on yhdellä näistä sivuista, ja nyt tuossa oikealla näkyy tämä itse eksperimentti. Kati haluaa selittää. Joo, välillä jotain. Joo, siellähän on kauniisti auki. Auki meidän koeasema, eli tässä näkyy
mikä tässä näkyy, tämä kolo tässä, niin se on tosiaan sen takia, että se on avoinna, että meillä on huoltotyöt kesken. Ja siellä ihan keskellä tähän tavallisesti silloin ajan aikana se on aivan kiinni. Tässä just näkyy tämä päätyosa, joka menee sinne sen keskiosan sisään, ja siellä keskiosassa tapahtuu ne törmäykset. Tässä näkyy tuonne ylöspäin, siis jostain nämä kaikki kamat on sen tullut. On tullut tuommoista reiästä, joka on pari senttiä leveämpi kuin nämä isommat osat, mistä sinne laskettiin. Ja niin kuin tässä näkyy, tämä on tämmöinen niin kuin sylinterimäinen rakenne, eli siellä on noita elementtejä, jotka mittaa niiden hiukkasten kulkua siitä törmäyskohdasta eteenpäin, ja jokaisen laitteen tarkoitus on sitten antaa semmoinen signaali niitä hiukkasista, joista me sitten pystytään siinä sen datan analyysissä tulkitsemaan, että mikähän hituneen siinä on mennyt, mutta näitä piuhoja pitkin se tieto sieltä tulee, ja kyllä sitä piuhamäärää varsinaisesti aika paljon siinä on. Tässä näkyy, tässä keskimmäisessä osassa näkyy, tuolla sisäpuolella näkyy tuommoinen hopeanharmaa sylinteri, ja se on se meidän magneetti, joka on hyvin tärkeä elementti näissä laitteissa, koska se magneetti aiheuttaa sen, että varatut hiukkaset kaartuu magneettikentä, silloin pystytään sitten mittaamaan niiden liikemäärä, mikä on suuri, mitä me tarvitaan siihen data-analyysiin. And can you point where is the I can try to point from here with my finger where is the tracker bulkhead. So aha. You can now tell them about bulk. Yeah, okay. That's where it is. Eli tosiaan Lasa nyt näytti, missä tämä semmoisen sisinilmaisen, eli tämä jälki-ilmaisen, eli trackeri sijaitsee. Se on itse asiassa kaikkein kriittisin ilmaisen tässä semmoisessa koeasemassa, koska jos me ei saada niiden hiukkasten jälkiä määriteltyä hyvin tarkasti, niin silloin me ei tehdä sillä fysiikkadatalla noista muistakaan ilmaisemista yhtään mitään. Eli tämä tracker on kaikkein sisimpänä oleva ilmaisen tässä semmoisessa koeasemassa, ja se on tehty pi-ilmaisimista, joista se kaikkein sisin, eli tarkin kerros, on tällaisia pikseli-ilmaisimia, jotka on hyvin samanlaisia kuin teidän kännykän valokuvauselementti. Ja sitten sen ympärillä on tällaisia pi-nauha-ilmaisimia. Ja nämä mittaa hyvin tarkasti näiden hiukkasten ratoja, jotka syntyy siitä hiukkastörmäyksestä. Ja näiden ulkopuolella on sitten nämä kalorimetrit ja tämä magneetti, josta Kati puhuu. Eli tämä magneetti kääntää sen hiukkasen rataa tässä magneettikentässä, jolloin me itse asiassa saadaan paljon enemmän informaatiota siitä radasta sen mukaan, miten se hiukkanen kääntyy siinä magneettikentässä. Kyllä, kyllä. Tuossa näkyy, eli sieltä mitä, ja se lähti yläkertaan kulkemaan noin. Eli tässä tosiaan näkyy kaavamaisesti nämä eri osat, mitä tuolla alhaalta näkyy. Mutta ehkä me katsotaan sitä, we can maybe watch the this one rather. Yeah. There's all of those going up, where you have quite nice view. Ja on siellä kauniita värejä, minun mielestä on hyvin esteettinen paikka. Paljon kauniimpi kuin Atlas. Ja tuossa tosiaan näkyy tuolla ylhäällä näkyy se, tosiaan se reikä, mistä nämä kaikki elementit on sinne laskettu. Että tämähän on varsin massiivista toimintaa, että tässä ollaan lähinnä semmoista niin kuin laivarakennustasoa silloin, kun tätä rakennetaan. Tämä on mahdottoman tarkkoja elementtejä, mutta se tarvitaan valtavia laitteita. Eli se on semmoinen niin kuin yhdistelmä tämmöistä niin kuin laivanrakennustekniikkaa ja tuota ihan mikrometrien tarkkuudella tehty. Eli nämä kaikki isot osat, mitä täällä on, niin tähän vastaa suurin piirtein 3-4 kerroksista kerrostaloa kooltaan tämä CMS-koeasema. Ja tämähän tosiaan tämä nimi Compact Muon Solenoid, niin tämä on kompakti verrattuna Atlakseen, joka on vielä isompi kooltaan kuin tämä meidän CMS. Mutta eihän tämä missään tapauksessa kompakti ole, että jos tämä painaa 14 000 tonnia. Tämä on suurin piirtein puolet tällaisen normaalin laivan painosta, esimerkiksi tällainen, joka kulkee Viroon, niin tällainen laiva painaa noin 23 000 tonnia. Joo, CMS ei taida kellua. Ja CMS ei kellu, niin kuin Atlas on sen verran ilmava rakenne, että jos Atlas laittaisi veteen, niin se jäisi kellumaan, mutta CMS menisi taas kuin kivipohjaan. Eli tämä on todella painava kanssa. Ja se johtuu näistä magneettikentän palauttimista, eli kun meillä on nämä kaikki punaiset rakenteet, mitä te näette, ne on okay, tukirakenteita, mutta ne on myös itse asiassa, niillä on ihan tällainen niin kuin funktio tässä magneetissa,
Eli ne kääntää sen magneettikentän tuonne eksperimentin sisään, jotta se ei itse asiassa leviä hirveästi tuonne ulkopuolelle. Eli käytännössä, vaikka toi olisi päällä toi magneetti CMS, jos toi on kiinni, niin silloin itse asiassa tuossa vieressä voi jopa kävellä. Ei, jos on sydämentahdisti, mutta niin kuin normaalisti, jos ei ole mitään tällaisia niin kuin magneettisia komponentteja kehossa, niin, tai sydämentahdistimia ja muuta, niin siinä vieressä voi itse asiassa kävellä. Varmasti päästään jänniin paikkoihin, koska tota, Lasse, kun se on tuolla oppaana, niin se pystyy menemään semmoisiin paikkoihin, missä, mihin vierailijat ei yleensä pääse. Joo, esimerkiksi tätä ei pääsisi vieraat tästä kohti näkemään. Eli tässä tosiaan näkyy tämä pääty osa, joka sitten laitetaan tuonne eteen. Näette sen muodosta, että se sit, niin kun silloin kun tuo eksperimentti on käynnissä, niin nämä kaikki osat vedetään yhteen. Eli tuo päätykappale sulkee sitten aukon, mikä nyt tällä hetkellä näkyy tässä. Eli mä muistuttaisin meidän oppilaita, että voitte laittaa kysymyksiä, kirjoittaa tuolla tuonne alas. Joo, voi mielellään otetaan vastaan kysymykseen. Onko siellä jotain kysymyksiä jo valmiina, mikä tähän kohtaan sopisi? Minäpä luen täältä, katsotaan. Täällä sellaisia, mitkä voisi olla. Can we see the questions and all they are only at the teacher? Yeah. Let me just... No, on täällä nyt esimerkiksi niin kuin... Q&A. We don't have questions so far. Okay, ei ole vielä mitään kysymyksiä. Ihan sopivia. No, mutta opettajakin voi kysyä, ei ainoastaan oppilaat. Joo, kyllä tietysti. Joo, mutta mä toivoisin, että täällä hyviä oppilaita, niin he voisivat kyllä heitellä niitä kysymyksiä sieltä ihan itsekin. Eli siinä Q&A kohdassa, niin siitä vaan valitsette sieltä alhaalta, niin pistätte kysymyksiä. Kirjoittakaa sinne, niin nyt me nähdään, niin me laitettiin se just auki tuohon. Ja tässä tosiaan näkyy tällaiset tassut, millä tämä eksperimentti itse asiassa nostetaan. Ne on tällaiset niin kuin paineella toimivat ilmatassut niin sanotusti. Kun tuo painaa ihan hirveästi tuo koeasema, niin meillä ei ole sellaista nosturia, jolla tätä pystytään liikuttamaan. Silloin kun tämä laskettiin tuonne luolaan, niin käytettiin laivanrakennusnosturia, joka oli vuokrattu itse asiassa niin kuin sitä varten. Mutta normaalisti tämä liikutellaan tällaisten niin kuin, ilmatassujen avulla, eli tavallaan tällaisella paineilmalla se nostetaan, ja sitten sitä voidaan vetää tai työntää näitä eri osia niin kuin oikeaan paikkaan. Ja sit tosiaan, mikä, niin, mä voisin kysyä, että mikä on nyt sitten semmoista yleisintä korjattavaa tämmöisessä vaiheessa, kun tämä on auki tämä jäähdytys ja kaapelit käytännössä. Eli yleensä kun tuota avataan ja suljetaan, niin aika usein ne kaapelit pääsee liikkumaan ja sinne tulee esimerkiksi joku huono kontakti. Eli sitten kaikki tällaiset, jotka on huomattu niin kuin silloin viimeisen ajon aikana, jotka ei ollut ihan hyvin paikallaan, niin kaikki tällaiset korjataan tällä hetkellä. Sitten jäähdytyksissä ainahan on, niin kuin tapahtuu korroosioita ja muuta, ne tulee vuotoja. Eli esimerkiksi tällaisia nyt tällä hetkellä huolletaan. Mutta sitten itse asiassa me tehtiin nyt tällainen niin kuin ihan upgrade tähän detektoriin. Eli me vaihdetaan toi ihan sisin kerros siitä pikseli-ilmaisimesta, koska tuolla on ollut niin kovat säteilytasot, että se pikseli-ilmaisin ihan sisin kerros on saanut niin paljon säteilyannosta, että se kuva, mitä me saadaan, sillä on käytännössä mennyt huonoksi. Niin me vaihdettiin nyt nämä ilmaisimet uusiin tämän huoltotauon aikana, jotta sitten kun me saadaan seuraavan kerran dataa, niin me saadaan mahdollisimman hyvin dataa mahdollisimman läheltä se törmäyspistettä. Sehän on sellaista, mikä on niin kuin tavallaan kaikki tiedossa, että kun hiukkaset ja säteily on sama asia, niin silloin on aika hankala tehdä sellaisia hiukkasilmaisimia, jotka kestää säteilyä. Mun yksi niistä ongelmista, mitä mä koetan ratkoa, eli kun mä oon niin kuin käytännössä detektori-ekspertti ja nimenomaan puolijohden fysiikan ekspertti, eli se on yksi mun tutkimus kiinnostuksen kohteesta, niin kuinka tehdään ilmaisimia, että kestäisi paremmin tuota säteilyä, mitä me halutaan myös mitata. Kuinka paljon te uudistatte niin kuin tekniikassa tavallaan, vai mennäänkö vanhalla edelleen, eli se, mikä on aikanaan suunniteltu, vai onko jo jotakin sellaista, mitä voidaan myös niin kuin uudistaa? Kyllä itse asiassa ollaan uudistettukin, ja esimerkiksi tällaista readout-chippiä, niin saadaan nopeampia chippejä, voidaan lisätä esimerkiksi näiden pikselien määrää ja kaikkea tällaista. Et etenkin tuossa pikselidetektorissa me ollaan jo tehty parikin tällaista uudistusta ja nimenomaan nopeutettu esimerkiksi sitä lukuelektroniikkaa, jotta saadaan paremmin dataa. Ja sitten niin kuin esimerkiksi näissä kalorimetreissä on myös tehty tällaisia. Onko toi magneetti?
Joo, tässä näkyy hyvin tämä, että on magneettinen. Eli tavallaan noi kaikki metalliosat, mitä tuolla on ollut, kun meillä on ollut pitkään tuo magneettikenttä pään päällä, niin ne on niin kuin edelleen magneettisia, vaikka se magneetti on otettu pois päältä. Sehän on, meillä on 3,8 Teslan kenttä, joten se on niin kuin, taitaa olla suurimpia tällaisia tämän koko luokan varmastikin. Okay, guys, I'm going to leave the cavern soon, unless you want to see something specific. Onko siellä nyt toiveita? No, mä kysyisin, mä en enää muista itse, että kun meillähän täällä Porissa on tehty teidän suprajohteita sinne pitkät pätkät, niin onko niitä CMS-sä vai Atlaksessa? On, vai CMS-sä. Tässä juuri. Nimenomaan CMS-sä. Eli just se magneetti, mistä toi Katikin puhu, sen tyhjäkammion sisällä on niitä Porissa tehtyjä suprajohteita. Selvä. Eli tosiaan ne suprajohteet, mitä Porissa on tehty, ne on tällaista niobium titanilankaa, jossa on tällaista ultra puhdasta kuparia ympärillä, ja se on niin oikeastaan tällainen ratakiskon, melkein kuin ratakisko, se, niin kuin missä ne on sisällä. Eli se on, sitä ei nyt näy tässä niin hyvin, koska se on tosiaan sen tyhjökammion sisällä, mutta joo, se itse asiassa vielä Suomesta tuli aika iso osa niistä suprajohteista sen takia, kun se osattiin tehdä niin hyvin. Joo, me yleensä tämän ryhmän kanssa tässä on meidän luonnontiedelukion opiskelijoita, niin me käydään tuolla niin kuin suprajohteilla tutustumassa, mutta nyt tämä korona estää taas kaikkia tämän tyyppisiä vierailuja. Niinpä. Mutta tuossa näkyy toi nyt äsken, jos katsoitte tuota videoa, niin siinä näkyy hyvin se, että kuinka pitkä se matka loppujen lopuksi sinne maan päälle oli, eli tuossa oli tuo aukko, josta pääsisi maan päälle. Ja mulla oppilaat tietää, että mulla on kauhean korkea paikan kammo, niin mä aina sanon, että tämä on se paikka, missä mun on 100 metriä maan alla ollut korkea paikan kammo. Näinpä. Tosiaan. Tässä näkyy kaiken näköisiä näitä laitteita ja muita nostureita, millä päästään käsiksi näihin laitteisiin. Mm. Se ei ole ihan täysin yksinkertaista. Että jo se, että millä nämä niin kuin, fyysikot haluaa näitä ilmasimia suurin piirtein roikkuun ilman mitään tukirakenteita, niin se on aina semmoinen niin kuin teknologinen haaste, että miten ne saadaan sinne pysymään paikallaan niin, että se itse se tukimateriaali ei häiritse sitä mittausta. Aivan. Eli nämä magneettikentän palauttimet, ja nämä on tällaisia raskaita tukirakenteita, että niissä on rautaa yhtä paljon kuin Eiffeltornissa. Mutta sitten nämä niin kuin kaikki tuolla sisimmissä kerroksissa olevat tukirakenteet käytännössä on tehty esimerkiksi hiilikuidusta ja tällaista, mikä ei pysäytä näitä hiukkasia. Mutta tosiaan tässä näkyy hyvin tämä, että kuinka hyvin tämä luola on suojattu. Eli näissä on tällaiset pitkät tunnelit, koska näissä on hirveän paksut tällaiset lyijybetoniseinät, jotta tuolta ei pääse säteilyä sit niinku muualle tuolta itse luolasta silloin, kun piimi on päällä. Koska toihan tosiaan se säteily, mitä me mitataan, niin se myös sitten aktivoi näitä materiaaleja. Eli esimerkiksi sitten niin kuin jo nyt ne materiaalit myös säteilee aika paljon, eli tiettyihin paikkoihin, kun mennään huoltamaan tuota detektoria, niin se pitää hyvin tarkasti katsoa etukäteen, että mitä huoletaan ja kuka huoltaa, jotta ihmiset ei saa liikaa säteilyannosta näissä kuumissa paikoissa, esimerkiksi lähellä tuota biimiputkea. Okei, me just puhuttiinkin ydinvoimalan säteilysuojelusta ja tämmöisistä, niin samat asiat vähän koskee teitä sitten siellä. Kyllä ihan sama. Käytännössähän se on sama asia. Ydinvoimalassa tietysti on enemmän neutroneita kuin mitä meillä täällä on. Eli tavallaan toi törmäys on vähän niin kuin puhtaampi kuin ydinvoimala. Mutta joo, periaatteessa ihan samanlaiset niin säteilynsuojeluongelmat meillä tosiaan on täälläkin. Että materiaalit aktivoituu ja sitä pitää miettiä silloin, kun lähdetään huoltamaan näin. Ja samoin ihan semmoiset pienet kaikki käytännön asiat, että jos siellä pitää siivota jotain tai lakasta lattialta, niin ei sitä pölyä viedäkään minnekään. Minnekään muualle se, että se on kaikki niin täydellinen, pitää olla niin pystyä jäljittämään se kaikki tavarat, että jos sinne viedään tavaroita, niin ne on sitten, kun se on kerran säteilyalueeksi luokiteltu, niin niistä pitää sitten pitää huolta. Tässä näkyy itse asiassa säteilymittausjärjestelmä just tuossa vasemmalla, missä LASA tällä hetkellä on. Eli kaikki materiaali ja sitten ihmiset, jotka on ollut niiden kanssa tekemisissä, niin niiden pitää mitata se materiaalin säteilytaso ennen kuin sitä voi tuolla pois tuolta. Ja niitä itse pitää astua tähän säteilymittariin silloin, jos on ollut sellaisessa paikassa, missä on säteilyä. Esimerkiksi LASA nyt on kävellyt sellaisissa paikoissa, missä säteilyä ei ole niin paljon, että hänen tarvitsisi tehdä sitä mittausta. Mutta just nämä, jotka tekevät näitä huoltotöitä, niin heidän täytyy yleensä mitata, että onko kengissä mahdollista kontaminaatiota, koska jos on, niin ne pitäisi puhdistaa ennen kuin voi
laittaa niitä mihinkään normaalin paikkaan. Tämäkin me yleensä saadaan kokea, kun me teemme vierailun Olkiluotoon, mutta sekin joo, me teimme sekin nyt sen etänä tuossa viikko sitten. Sitten aivan. Kaikki jää nyt vähän tämmöinen. Niin no se on kyllä harmi, että ei pääse just näille vierailulle, koska niillä oppii kuitenkin niin hirveän paljon sitten, ja se on ihan kyllä eri asia. On tämä tietysti edes parempi kuin ei mitään tehdä näitä virtuaalivierailuja, mutta ei se sama asia silti ole. Ilman muuta, joo. Mutta hienoa on, että yritykset on lähtenyt mukaan nyt jonkun verran täälläkin, että nyt ollaan saatu sitten näitä etäyhteyksiä noihin yrityksiin ja näin, niin vähän saadaan korvattua näitä juttuja. Meillähän on itse asiassa aika paljon mennyt tämä meidän datanottokin täällä, kun me tällä hetkellä tehdään kalibrointiajoja täällä. Eli sen takia, että meidän takana on porukkaa jonkun verran täällä kontrollihuoneessakin, kun täällä on käynnissä tällaiset kalibrointiajot. Mutta sielläkin itse suurin osa tiimistä on nyt virtuaalisena. Et kun normaalisti meitä olisi täällä niin kuin 20 henkeä silloin, kun otetaan dataa, niin nyt meitä onkin sitten vaan niin kuin pari hassua täällä paikalla, ja sitten kaikki loput on netin kautta, että ihmiset on esimerkiksi niin kuin Intiasta USAhan niin kuin netin ääreltä sitä tekee sitä, ja ainoastaan 2 henkeä yöaikaan on se täällä ihan paikan päällä. Helpottaa sitä yötyötä, kun saa jo ihan jatkuvasta ympäri eri. Niin, no se on kyllä totta, että tavallaan se virtuaalitiimi myös helpottaa monissa asioissa, voi olla, että tiettyjä asioita me tehdään vastaisuudessakin sitten virtuaalisena, jolloin yövuorot on ainakin helpompia, tarviikin vaan yövuorossa 2 henkeä sen sijaan, että siellä olisi 10 henkeä. Joo. Et voi siitä jotain positiivastikin oppia tästä niin kuin korona-ajastaan. Niitä varmaan kyllä, kyllä. Yövuoroja muutama tekee ihan hauskaa, mutta ne sen jälkeen enää. Joo, mä oon itse asiassa itsekin ollut nyt näissä yövuoroissa taas tuossa siitä lähtien, kun korona alkoi sallimaan nämä kalibroinnit. Eli mä itse oon täällä vuoropäällikkönä aina välillä tuossa nyt koeasemalla. Se on aika hauskaa, että meillä tosiaan niin kuin, alussa ne työkalut oli aika huonoja, mutta nyt me ollaan jo opittu aika hyvin tekemään sitä. No, me saatiin myös opettajat palautetta nyt, että kun mehän ollaan täällä Porissa voitu olla koko niin kuin lukukausi tähän asti, tuohon talvilomaan asti, niin ollaan oltu ihan paikalla. Ja nyt sitten alkoi etänä, niin saimme sellaista palautetta, että olemme parempia kuin viime keväänä. Että mekin ollaan opittu jotakin. No niin, ja nyt Lasse palasi takaisin tänne kontrollihuoneeseen. Meillä itse asiassa, te kuulette näitä DCS Alarm, niin tämä on niin tietenkin kontrollisysteemi, joka kertoo aina, että jos joku ongelma jonkun laitteen kanssa, niin se kertoo meille, että nyt pitäisi tsekata, että mikä se ongelma on. Okei, okay, tässä on. Oppaamme Lasse takaisin. Thanks. Oliko teillä jotain muita kysymyksiä? Mulla oli täällä tämmöinen pitkä lista, niin mä rupean täältä lukemaan. Ihmeessä. No niin, ensimmäinen oli, että mitä CERNissä tutkitaan tällä hetkellä? Et etsitäänkö jotain tiettyjä hiukkasia tai etsitäänkö jotain tiettyjä reaktioita? Et mitä te tällä hetkellä nyt etsitte? Higgs on löytynyt, niin mikä teitä nyt on hukassa? No, Higgs on semmoinen asia, mitä sille pääsee otsikoihin, mutä sitten mitä me tutkitaan on nimenomaan, että minkälaiset luonnonlait on, miten hiukkaset vuorovaikuttavat toisensa kanssa. Tällä hetkellä tosiaan meidän isoin kiihdytyn on huoltotauolla, eli meillä ei varsinaisesti ole hiukkassuhkua minnekään. Ja muitahan kokeita tietysti on, meillä on nämä LHC-kokeet ja sitten on antimateriaalikokeet ja muita vastaavia. Mutta niin jos sanotaan niin suurilla linjoilla, niin mehän aina kyllä niin nimenomaan tutkitaan sitä hiukkasten, miten maailma toimii ihan näin lyhyesti ja ytimekkäästi. Eli me mitataan, tietysti jos jotain uutta löytyy, me ollaan hirveän iloisia, mutta se, että me mitataan, miten hiukkaset vuorovaikuttaa niillä energiamäärillä, mihin me täällä näillä laitteilla pystytään, niin se on jo niin kuin aivan uutta tietoa. Ihan kertakaikkisen uutta tietoa, vaikka se ei ole sellaista, mitkä tätä välttämättä tulee otsikosta läpi. Ja sitten toki tietysti Higgsin ominaisuudet pitäisi mitata aika tarkasti, koska me ei vielä tiedetä paljonkaan Higgsistä itsestään, eli meidän pitää saada enemmän sitä statistiikkaa, että me voidaan päätellä, mikä se oikeasti on. Ja onko niitä useampi ja useammalla energialla, eli me ei vielä tiedetä sitäkään. No sitten täällä kysytään tämmöistä, että kuinka paljon hiukkaskiihdytin vaatii energiaa toimiessaan?
pienen kaupungin verran. Onko panjalla lukuja? Mä en muista. Sultan, do you remember how much energy the LHC is using when we are in the college? Fusern, I have. This is 170 megawatts, 190 megawatts. If everything is turned on, including my computer and my desk lamp as well. CMS itself has 5 megawatts. Yeah. CMS 5 megawattia. Eli aika paljon on käyttää sitä energiaa. So this is something like a city with 200,000 inhabitants. Muistatteko te, mitä Olkiluodon ydinvoimalla pitäisi tuottaa? Sehän on jotain, onko se 1000 megawattia? Se on 800 ja nyt 800. Tämä Olkiluoto kolmonen, joka käynnistyy tuota pikaa, niin 1600 megawattia. Eli kuitenkin ihan... Ihan niin kuin merkittävä 10% tosta kuitenkin, niin on se mikä, aika paljon. Se mikä kuitenkin huomattava, että se, niin kuin se, itse se kulutus ei ole paljonkaan suurempi kuin meidän aikaisempi kiihdytin. Ihan sen takia, että meillä on ne suprajohtavat magneetit. Sitten oli tällainen kysymys. Että jos halutaan törmäyttää kaksi hiukkassuihkua syklisessä hiukkaskiihdyttimessä, niin miten hiukkasille saadaan tarpeeksi suuri nopeus ennen kuin ne osuu toisiinsa? Eli siis miten samassa kiihdyttimessä kiihdytetään kaksi hiukkassuihkua, jotka liikkuvat vastakkaisiin suuntiin, vai riittääkö puolikas kierros hiukkassuihkun kiihdyttämiseen tarpeeksi suureen nopeuteen? Ei tosiaan, se kiihdytysprosessi kestää sen pari tuntia, sanoisin, ja siihen tarvitaan kokonaan se koko meidän infrastruktuuri, eli se lähtee ihan, paikaltaan pienessä pullosta ne meidän hiukkaset. Ja ne menee ensin lineaarikiihdyttimeen, siitä ne menee meidän pikkuhuusteriin, siitä menee PS-kiihdyttimeen ja niin edelleen. Ja jokaisessa se suihku tavallaan, me sanotaan, että me täytetään se niin kuin fill. Eli me täytetään se meidän hiukkaskiihdytin. Ja joka kiihdyttimellä on se maksimi energia, mihin ne pystyy sen kiihdyttämään. Eli sitten vasta kun päästään LHC:lle, niin sieltä pystytään sitten kiihdyttämään sitä 450 gevistä siihen 6,5 teviin. Eli siinä vielä niin kuin siinä vaiheessa, kun ne hiukkaset tulee siihen meidän LHC-kiihdyttimeen, siinä kestää jonkun aikaa, että ne kiihdytetään siihen tarvittavaan törmäysenergiaan. Ja vasta sen jälkeen niitä ryhdytään niin törmäyttämään. Ja silloinhan törmäyksessä tavallaan osa niistä hiukkasista aina kuitenkin jatkaa niin kuin törmäämättä. Eli ne sitten vaan niin kuin jatkaa siellä kiihdyttimelle ja sitten taas seuraavan kerran, kun on mahdollisuus törmätä. Sitten tässä kysyttiin sitten, miten se on mahdollista, kun toiset menee toiseen suuntaan ja toiset toiseen suuntaan, niin miten se niin kuin teknisesti onnistuu? No kahdessa eri putkessa. Ne on kahdessa eri putkessa, ainoastaan näiden eksperimenttien kohdalla ne on niin kuin samassa putkessa. Joo. Jos meillä olisi semmoinen kiihdytin, niin kuin esimerkiksi tuolla Fermilabissa on ollut jossain protonit ja antiprotonit kiertää, niin nehän pystyy olemaan samassa putkessa, mutta kun meillä on kaksi protonisuihkua, niin niitä pitää olla eri putkissa. Okei, sitten on tämmöinen, että hiukkasten törmätessä, niin mitä kaikkea niistä hajoavista partikkeleista nyt sitten voi saada selville niistä mittaustuloksista? Ja kuinka tarkkoja ne mittaustulokset on? Ja miten se niin kuin on saavutettavissa semmoinen tarkkuus? Joo, no se tarkkuus tosiaan saavutetaan näillä kaikilla laitteilla. Et se, mitä me mitataan, tai mitä sinne tapahtuu siinä törmäyksessä, niin sitä me ei koskaan suoranaisesti varsinaisesti nähdä. Me nähdään ainoastaan ne hajontatuotteet, mitä siinä törmäyksessä tulee. Ne hajontatuotteet, mitkä tulee ja jättää jäljet meidän laitteisiin. Et ne pystytään mittaamaan, ja siihen just tarvitaan nämä kaikki eri mittalaitteet. Ne on se jälkikammio, kalorimetrit, myonikammiot, ja niissä saatava tieto yhdistetään niin tarkasti kuin pystytään, ja sitten analysoidaan se data siitä. Voiko jotenkin sanoa, että miten tarkkoja nämä ovat, nämä mittaukset? Se riippuu laitteesta, että esimerkiksi meidän jälkikammion sen tarkkuutta mitataan, kuinka tarkkaan saadaan poikittaisliikemäärä tai paikka mitattua, kun taas meidän kalorimetrisysteemin tarkkuutta mitataan sinne, kuinka tarkkaan saadaan energiaa mitattua. Ja se riippuu hyvin paljon niistä eri laitteista ja eri tekniikoista, mitä käytetään. Että sanotaan, että meidän jälkikammiot, niin kuin jälkien mittaus, siis liikemäärän mittaus jälkien kautta on se tarkin metodi, mikä meillä on. Mutta sitten nämä kalorimetrit, niin niitä saadaan vähän riippuen kalorimetritekniikasta, niin saadaan vähän karkeammin se mittaus. Mutta pari prosentin luokkaa on se tarkkuus riippuen. Esimerkiksi meidän sähkömagneettinen kalorimetri, siinä on prosentin,
suurin piirtein prosentin mittatarkkuus, kun taas sitten sitä seuraavassa hadronikalorimetrissä on paljon karkeampi ihan sen laitteessa. Onko CMS ja Atlas yhtä tarkkoja tavallaan, kun ne tekee mittauksia? Me ollaan tietenkin vähän tarkempi. Itse asiassa meidän jälki-ilmaisin on itse asiassa tarkempi kuin Atlaksen, koska se on myös isompi. Eli, ja sitten kun meillä on se iso magneetti, joka itse asiassa kääntää sekä myös kalorimetriissä sitä hiukkasen rataa, ja pystytään mittaamaan tarkemmin, koska Atlaksella on ainoastaan se jälki-ilmaisin, joka on pienempi kuin meillä. Se on vain 61 neliömetriä, kun meillä on 200 neliömetriä. Yli 204 metriä, niin tavallaan tästä jo tulee aika iso ero siihen niin kuin esimerkiksi jälkien mittaustarkkuuteen. Okei. Sitten kysytään, että tuottaako se hiukkaskiihdytin nyt sitten jatkuvalla syötöllä dataa, eli onko se niin kuin tavallaan koko ajan päällä, vai ei. Toteutetaanko näitä kokeita tietyissä jaksoissa? No tavallaan tietyissä jaksoissa, jos ajatellaan se niin, että no siis joo, silloin kun meillä on tällainen niin kuin runi käynnissä, niin periaatteessa hiukkaskiihdytin on päällä koko ajan, mutta tietysti nyt huoltokatkojen aikana se ei ole, ja sitten näiden runien aikanakin toki, niin kuin Kati sanoi, että jos me esimerkiksi joudutaan ajamaan sen biimi alas, niin siinä kestää sitten niin kuin pari tuntia saada se biimi takaisin ylös, eli silloin ei tietenkään oteta jotain. Ei sitten tosiaan siellä ei odotella, että joku tulee aamukahvilta takaisin, vaan kysyä. Joo, sitten kysytään, että kuinka paljon tietokonedataa muodostuu, kun hiukkasia törmäytetään? Jokainen, tulee se 40 miljoonaa sekunnissa, ja jokainen törmäysdata on suurin piirtein mega. Ja näitä ei suinkaan voida kaikkia kirjoittaa muistiin, vaan niitä pystytään kirjoittamaan muistiin semmoinen ehkä niin kuin 1000 törmäystä sekunnissa. Eli se on suurin piirtein se datamäärä, mitä me kirjoittamme muistiin ja tallennetaan. Eli no. sitä tulee, sitä voi näppärästi. Se on tavallaan se valkattu data, joo. Siinä me oletetaan olevan ihan oikeita hiukkasia ja törmäyksiä. Eli kaikki kohinadata käytännössä jo on heitetty pois siinä vaiheessa, kun sitä tallennetaan. Sitten kun te saatte sitä dataa, niin täällä on kysymys, että kuinka kauan semmoisen datan analysointi nyt sitten kestää? No se saattaa sanoa, että se ihan se nopein analysointi, se sanotaan ensimmäinen asia, mitä sillä datalle tehdään, kun se tulee sieltä, niin se on tavallaan niin kuin raakadataa, eli siellä on vaan niin kuin sähköisiä signaaleita ja numeroita, ja josta ei pystytä tulkitsemaan, että mitä hiukkasia sen on. Mutta ensimmäinen, mikä tehdään, niin se on se ensimmäinen rekonstruointi, eli sitä rakennetaan semmoisia, semmoinen tietorakenne, jossa on elektroneita, eli kaikkia hiukkasia, fotoneita, myoneja, erilaisia. Siihen kestää semmoinen ensimmäiseen, kestää semmoinen pari tuntia, ja sen jälkeen se, sitä jaetaan ympäriinsä. Mutta sitten se itse analyysi, sehän vaatii, sitä ei tehdä niin kuin heti sillä datalla, vaan se vaatii pidemmän aikaa. Siihen kerätään useammalta vuodeltakin, saadetaan useammalta kuukaudelta joka tapauksessa. Eli yksi tyypillinen tämmöinen fysiikan analyysi kestää puolesta vuodesta pariin vuoteen. Eli se on pitkällistä. Sitten täällä oli ihan tämmöinen niin kuin hiukkasfysiikan kysymys, että ensinnäkin oli tämmöinen suomen kielessä tämmöiset sanat kuin perushiukkanen ja alkeishiukkanen. Että miten täällä kysyy, että sama asia vai eri asia? Suomen kielessä niin käytetään molempia kirjoja tähän sekaisin. Mikä se ensimmäinen oli? Perushiukkanen, ja sitten puhutaan alkeishiukkasesta. No me ei kyllä puhuta koskaan perushiukkasesta, se on varmaan näiden kirjojen, mä ainakaan muista kukaan olisi. Mä muistan, että tämä on kysytty aikaisemminkin. Eli tietysti siinähän se, minkä mä näkisin erona, että alkeishiukkanen on se, mitä me ajatellaan meidän tämänhetkisen käsityksen mukaan ei koostu pienemmistä, saattaa hyvinkin koostua, mutta meidän tämänhetkisen käsityksen mukaan ei. Eli alkeishiukkaset on parket, gluonit ja sitten meidän leptonit, eli elektronit, myonit ja taulettomit. Eli perushiukkaset voi olla protonit protoneita ja neutroneita. Tämä on tämä meidän näkemys tästä, mutta en tiedä, onko se oikea. Nimittäin tämä on myös semmoinen asia, että mä en vastannut tähän, että mitä te vastaatte, kun mä oon taas itse hakenut, siis todella mä oon lukenut myös ydinfysiikkaa kuitenkin yliopistossa, ja sitten hain niin kuin oppilaat kysyy tätä usein, ja siihen ei niin kuin tahdo löytää semmoista vastausta, ne on niin kuin semmoisia ristiriitaisia. Joo, tosiaan mä en perushiukkasta käyttäisi, ei olisi tullut mieleeni käyttää, niinpä, mutta kyllä se ihan hyvältä kuulostaa. Niinpä. Joo. Sitten täällä on tämmöinen kysymys, että onko se sattuma, että kvarkeista on ensin löytynyt kevein, ja sitten vasta raskain, vai onko siihen joku syy?
Ei, siihen on hyvä syy, koska että pystytään löytämään niitä raskaita kvarkkeja, niin siinä tarvitaan paljon energiaa, että se saadaan tuotettua. Että ne pystyttiin vasta löytämään silloin, kun oli riittävän suuri kiihdytin, eli esimerkiksi top kvarkki. No sitten on tämmöisiä ihan CERNiä niin kuin ajatellen, tämmöisiä, että minkälaisia uusia projekteja siellä on niin kuin tulevaisuuteen suunnitteilla. Rakentaa isompi kiihdytin esimerkiksi on yksi tällainen, niin kuin, se ei ole ihan hirveän konkreettinen, koska tuonnehan Kiinaan kanssa suunniteltu tällaista vähän niin kuin kilpailevaa kiihdytintä, ja sehän saattaa olla, että Kiina sen vielä tuossa rakentaakin, eli tällainen niin kuin 100-metrinen hiukkaskiihdytin. Lineaarikiihdytin. Ja se on itse asiassa myös tällainen rengaskiihdytin, mutta yhteensä 100 kilometriä pitkä. Okei. Ja sitten vastaavaa on suunniteltu tänne CERNiin kanssa, ja toki eurooppalaiset haluaisi sen tänne, mutta täällä on tiettyjä ongelmia, miksi on vaikea rakentaa tänne, kun tuossa on tuo Genevejärvi ja nämä vuoret, niin se voi olla hyvinkin haasteellista tehdä niin iso kiihdytin mutta tänne. Projekteja on. Mutta sitten on ihan kaikkea tällaisia spin-off-projekteja, niin kuin, että käytetään esimerkiksi näitä ilmasimia, mitä on kehitetty täällä, niin vaikka maanjäristysten mittaamiseen tietyissä paikoissa, esimerkiksi Italiassa ja muualla, niin on käytetty teknologiaa, joka on alun perin kehitetty CERNissä, nyt ennustamaan näitä maanjäristyksiä ja kaikennäköisiä lääketieteellisiä ilmasimia. Eli täällä on paljonkin projekteja, joissa esimerkiksi käytetään ilmasin teknologiaa lääketieteessä. Ja monethan näistä esimerkiksi skannereista, joita Tulli käyttää, niin ne kanssa perustuu tällaiseen teknologiaan, mitä on kehitetty alun perin täällä. Okei. No sitten täällä joku kysyy, että kuka rahoittaa CERNin toimintaa? Valtiot. Ja sen valtiot kaikki rahoittaa niin kuin oman bruttokansantuotteensa. Eli niin kuin CERNin pääjohtaja hyvin sanoi, kun hän oli käymässä Suomessa, että tämä ei ole mikään, CERN ei ole mikään Sveitsissä oleva hiukkasfysiikan tutkimuskeskus, vaan se on kaikkien osallistuvien jäsenvaltioiden oma tutkimuskeskus, eli se on myös suomalaisessa oma tutkimuskeskus. Kyllä. No sitten täällä ilmeisesti joku haaveilee jo työpaikasta siellä, koska kysytään, että millaisia työllistymismahdollisuuksia CERN tarjoaa. Te osaatte kertoa. Aika laajasti kaiken näköisiä. Se, mikä yleensä ihmetyttää vierailijoita, että tämmöisiä, niin kuin, täällä että ei kaikkien tarvitse olla niin kuin hiukkasfyysikoita, eli fyysikoita tarvitaan, fyysikoita okei, mutta me tarvitaan niitä osaajia ja tekijäkin. Että, ja niin kuin insinöörejä, monenlaisia erilaisia insinöörejä insinööritaustalla, teknikoita, että ei nämä rakentuskäytännössä nämä hommat ilman teknikoita ja insinöörejä, että fyysikot on sitten näitä niin kuin enemmän käyttäjäpuolta, kun sitten taas nämä, okei, toki osa fyysikoista on sellaisia, jotka myös osaa rakentaa, mutta ei suinkaan kaikki. Ja etenkään nämä, jotka analysoivat rataa, niin ne harvemmin on itse rakentamassa niitä eksperimenttejä. Eli. Ja sitten tietojen käsittelypuolella, niin siinä on niin. isoja mielenkiintoisia projekteja ja haasteita. Että. Ja sitten tietysti kyllähän täällä on ihan kaikkea niin kuin lakimiehestä niin kuin henkilöstöresurssia ihmisiin ihan sen takia, että on kuitenkin iso organisaatio. Kyllä, kyllä. Tiedän, että on suomalaisia palomiehiä ja muuta tällaista sieltä löytyy. Kyllä, ja sihteereitä kanssa. Kyllä, kyllä. No, multa loppui nämä ennakkokysymykset, ja mä en nyt näe, että meidän oppilaat siellä laittaisi mitään kysymyksiä, että nämä oli nyt näitä ennakkokysymyksiä, että tuli kyllä kaikkiin vastaus tällä kertaa, että hyvä. No niin, toivottavasti no. Oppilaat oli siellä kuitenkin kuuntelemassa. No kyllä ainakin tuolla näkyy, että olisi niin kuin 27 osallistujaa, niin eiköhän ne siellä ole. Ok. No mutta sitten, tämä oli ilmeisesti niin selvää, että kaikille, mutta te voitte kyllä lähettää myös sähköpostilla kysymyksiä jälkikäteen, jos sieltä tuntuu. No eli me mielellään vastataan kyllä. Ja voi olla, että ollaan vielä sen verran alkeissa tässä, että ei osata esittää kysymyksiä aina kaikesta. Että meillä on menossa tämmöinen modernin fysiikan sovellettu kurssi, että me ollaan hyvinkin vapaasti tehty kaiken näköistä. Ja ilmoittauduin sinne, kun Kati lähetti sieltä sitä data-analyysiä, mun on pitänyt sinne monta vuotta tulla, mutta no niin, ehkä hyvä. Tässä hiukan ennen kuin jää eläkkeelle, niin kerkeen vielä käymään senkin. No niin, siinä sisään hyviä eläkeprojekteja myös, kun voi laittaa kaikki omat datat ja tietot järjestykseen sitten, kun sen kyllä, sen, kyllä, sen kyllä. Mutta meillä me kiitetään. Hei, nyt tuli kysymys sinne. Ahaa. Ainakin tullaan. Mä näen siellä, että siellä on yhtä. Mites gravitoni? Onko tämä suurempi hiukkaskiihdytin mahdollinen vastaus tämän hiukkasen löytöön? Gravitonia, no, kyllä me jonkin sortin gravitonia sieltä etsitään erilaisten teoreemioiden mukaan,
mutta se on aika haastava. Se, mä en ole itse siihen mitenkään erikoistunut tähän näihin tiedon, mutta se kyllä kuuluu siihen meidän repertuaariin, mitä kaikkia siellä etsitään, on tietyn tyyppisiä tiettyjen teorioiden mukaisia gravitoneja. Mutta ei nyt ihan varsinaisesti suoraan, ei sanota, että esimerkiksi gravitaatio on aallotonsta, nämä täysin eri juttu, että näillä laitteilla ei niitä mitata ollenkaan, että se on ihan erilaista kuin tyyppistä. Okei. Onko lisää kysymyksiä siellä? Heittäkää nyt vielä, tai sitten päästetään heidät perjantai-illan huumaan sieltäkin. Ei täällä nyt Ranskassa hirveästi sitä huumaa ole. Meillä on kotituloaika tuossa kello 6, niin sen jälkeen ei poistuta kotoa. Vähän joskus naurettaa nämä suomalaisten kitinä, kun me ollaan oltu täällä jo. Aika pitkään näitä rajoituksia ollaan. Just saa käydä töissä, mutta se siitä. Joo. Meillä nämä rajoitukset kuitenkin niin tuntuu aika pieniltä, mutta no nyt siellä on taas kysymys. Okay. Nyt he innostuivat. Onko ollut paljonkin havaintoja, joita ei ole pystytty selittämään nykyisten tutkimusten perusteella? No ei oikeastaan. Ei oikeastaan. Siis sehän totta kai semmoisia pieniä niin kuin sanotaan, deviaatioita, poikkeamia löytyy. Ne on varsin haastavia siinä mielessä, että tämä meidän standardimalli on kiusallisen hyvä. Eli se on standardimalli, mehän tiedetään, että se ei ollenkaan täydellinen. Että se ei, niin kuin sinällään se ei voi kuvata kaikkea sitä, mitä tapahtuu siinä niin kuin loogisesti, vaan mutta se, mitä me ollaan pystytty mittaamaan, niin hyvin vähän on poikkeamia siitä. Ja jos sellaisia on, niin niihin kaivataan vielä niin kuin lisää vahvennusta, että on vaan semmoista niin kuin indikaatio, että kaikki näihin tarkkuusmittauksiin tarvitaan valtava määrä dataa, ja saattaa olla, että joudutaan keräämään niin kuin vuositolkulla sitä dataa, ja kun se mittaus on riittävän tarkka, että pystytään sanoa, että onko se poikkeama tosiaan olemassa vai onko ne vaan jotain semmoisia, että ihan ja statistista fluktuaatiota. Tai ihan joku TGV menee ohi meidän eksperimentistä, että sitten niin kuin näkyy piikkinä mittauksessa. Ei ole mitään semmoista kauheita pöhinää vielä, ainakaan minun tieteeksi tästä on, mutta ovat pitäneet hyvin salassa. No niin, vieläkin tulee kysymyksiä. No niin. Eli mihin antimateriaa tutkitaan CERNissä? Eikö miten antimateriaa Sitä tehdään ja sen ominaisuuksia tutkitaan ihan. Eli meillä on laite, joka ei ole kiihdytin, vaan se on hidastin. Ja se hidastaa sitä antimateriaa niin, että sitä pystytään tavallaan keräämään. Siinä mielessä pystytään tutkimaan. Se on tietysti aika haastava tutkimuskohde, koska se ihan tällä hetkellä sen, niin kuin, ne kutsutaan sitä tällä hetkellä ansaksi, tavallaan, mihin sitä yritetään niin kuin, saada sitä antimateriaa. Ja sen elinaika on kuitenkin hyvin lyhyt, niin sitä on tosi vaikea tutkia. Meillä on itse asiassa yksi suomalainen kollega, joka on töissä Liverpoolin yliopistossa, joka on yhdessä näistä kokeista nimeltä Alfa, jotka tutkii nimenomaan tällaista antimateriaa. Ja niillä se haaste on nimenomaan se, että kuinka pitää sitä antimateriaa siinä ansassa riittävän pitkään, jotta sitä ehdittäisi tutkia. Yksi semmoinen asia, mitä tutkitaan muun muassa, että putoako se antimateria alaspäin vai ylöspäin. Että on monia asioita, joita voidaan olettaa, mutta niihin ei ole varsinaista vastausta ennen kuin se pystytään mittaamaan. Ja se on tietysti varsin haastavaa mitattavaa, koska ne on aika pieniä materiamääriä, että kun se rupeaa putoilemaan, niin kumpaan suuntaan ne putoaa. Ja sitten tietysti pitää olla tyhjössä, jotta ne anniheloidut jonkun materian kanssa ja kaikkea tällaista, että se on niin oikeasti aika haastavaa tutkimusta. Mutta että siitähän löytyy itse asiassa. Niin. Eikö ole niin, että LHC:llä ei tutkita antimateriaa, vaan todella sillä on oma tosiaan niin omat laitteistonsa, että se vaatii tosiaan sitä, että se niinku tavallaan sitä saadaan sitä antimateriaa kiinni ja sitä pidetään paikallaan hetken aikaa, että nähdään, mitä se mitä me saatettaisiin nähdä, on se, että jos tuolla nyt tuottaa sitä antimateriaa, että se jotenkin annihiloituu sen materian kanssa, niin tavallaan sitten se niinku reaktio saatettaisiin nähdä ehkä. Tosin antihiukkasethan meillä on ihan täysin tavallista kamaa meille. Eli näissä törmäyksissä tuotetaan hiukkasia ja antihiukkasia, että ne on ihan niitä mitataan ihan niinku mitä tahansa. Että se ei ole niinku meidän laitteille mikään juttu, että mittaako ne hiukkasen tai antihiukkasen. Että se on ihan ekvivalentteja siinä mielessä. Tavallista talteen millään tavalla. Löytyykö vielä? Tuleeko vielä kysymyksiä sieltä? Ei taida olla nyt sitten enää.
Eli me kiitetään ihan hirveästi tästä mahdollisuudesta. Oli kauhean kiva, että olitte heti valmiina. Lyhyelläkin varoitusajalla saatiin tämä toimimaan. Ja helpompaa lyhyemmällä varoitusajalla, kun meillä on kaikilla niin kiireiset aikataulut, että sitten yleensä tiedetään, että onko joku aika vapaana vai ei. Joo, no mutta tosi hienoa, että päästiin ja oppilaillekin sitten kiitokset, kun heille sopi tämmöinen aika, että tämä nyt ei ole ihan meidän normaali työskentelyaika enää tämä. Aivan, niin, että tähän kyllä perjantaina huumaa teillä kanssa. Mä luulen, että no ei tässä porukassa on pääasiassa kakkosia, mutta kyllä heistäkin moni nyt sitten jo kirjoittaa ylioppilaskirjoituksissa. Ja se on tietysti täällä päässä se jännittävä juttu, että miten selvitään niistä niin, että ihmiset pääsis kirjoituksiin eikä olisi sitten mitään ongelmia. Että kovasti on sen eteen tehty täällä koululla töitä, että kun normaalisti olemme yhdessä salissa, niin nyt isommissa kokeissa niin meillä on 4 tilaa, missä ollaan. Ja että kyllä sitä yritetään parhaan mukaan ja sitten toivotaan, että oppilaat tietysti yrittää pysyä karanteenissa itse myös omaehtoisesti mahdollisimman pitkälti. Aivan. Joo. Otta. Onnea niille, jotka kirjoittavat. Ja ja sitten hyvä kohde on tulla sinne teille, sinne CERNiin sitten. Nimenomaan. Meillä on kaikennäköistä kesäharjoitteluohjelmaa myös fysiikan tutkimuslaitoksella. Ja myös esimerkiksi meillä on myös Lappeenrannassa, otetaan kesäopiskelijoita, joista usein sitten tulee myös niin ihan. Eli Lappeenrannassa on millainen? Tämä on ihan uusi ohjelma, eli mä oon itse ollut siellä nyt 1,5 vuotta töissä. Ja meillä on niin fysiikalla, niin nyt fysiikan tällainen instrumentointi, eli se oli nimenomaan liittyy näihin niin eksperimenttien rakentamiseen. Ja tällaiseen niin fysiikkaa, siihen liittyvään fysiikkaan. Eli kannattaa miettiä sitten, kun tulee ajankohtaiseksi, että se voi olla ihan mielenkiintoinenkin vaihtoehto. No siellä on muutamia kolmosiakin tässä ryhmässä, että Lappeenranta vaan tietysti on porilaisista, jotka yleensä porilaiset on niin semmoisia koti-ihmisiä, että Tamperekin on jo kaukana, niin toi Lappeenranta. Lappeenrantahan on niin kuussa, mutta se menisi sitten jo aika kaukana. Se menee ulkomaille, sehän sitten tulee eksotiikkaa. Niin. No. Käytännössä aika paljon, niin kuin, just nimenomaan Helsingin yliopistossa ja sitten Lappeenrannassa meillä tällä hetkellä on nimenomaan tätä niin kuin tähän CERNiin liittyvää toimintaa eniten. Ja sitten joo, no mites Jyväskylä? Jyväskylä on myös, mutta se on vähän erityyppistä, että nämä niin kuin CMS ja tällaiset aktiviteetit on Lappeenrannassa ja Helsingin yliopistossa. Okay. Ja sitten Jyväskylässä on tällainen niin kuin ydinfysiikkapuoli, eli ne tutkii enemmän näitä niin kuin ydinfysiikkaan liittyviä. Toki heillä on eksperimentti kyllä CERNissä, mutta se ei ole sitten niin kuin LHC-eksperimentti. Joo, mä oon itse sieltä Jyväskylästä valmistunut. Eli joo, Jyväskylä on myös yksi vaihtoehto, missä sit pääsee vähän niin kuin CERNiin kiinni. Mutta sitten Jyväskylä on myös paljon mukana tällaisessa, kun rakennetaan Saksan Darmstadtiin tällaista ydinfysiikan tutkimuslaitosta. Eli he on sitten vahvasti mukana siellä. Ei energiantuotantoon liittyvää, niin, vaan ihan niin kuin tällaiseen ytimiin, jota tutkitaan. Okei. Selvä. Mutta me kiitämme nyt tässä kohtaa ja ollaan kiitos. Tosi iloisia, että saimme olla mukana. Hyvä. Kiitoksia. Okei, hyvä. Kiitos. Moi, hyvää kevättä. Hyvää kevättä teille kanssa.